Taas mennään ja oikein hyvää joulun odotusta kaikille. Tällä hetkellä me ollaan Helsingissä. Tänään on mun oman sarjan, nettisarjan kuvaukset siis menossa tosissaan Helsingissä. Mulla on seuraavaksi ilo ja kunnia tuoda mun My Day, Niko Saarinen. Mitä ihanaa sulla on tapahtunut viikon sisään? Mä muutin. Kato, kun susta tulee tämmönen kuunaama. Ai vitsi, tosissaan päivä jatkuu tästä ja Niko jatkaa matkaansa ilmeisesti uuteen kotiin. Millä mä lähden vai sua kiinnostaa se? Mä ostin ton uuden auton just. Ai niin, muuten ostitkin. Mä unohdin jo ihan täysin joo. Jengi aina silleen niinku, että mitä helvettiä, tehdä sulla ajokorttia, mutta en avainella noja auton. Ei, joo. Tää on aika hieno näkö. Osaat sä ajaa auton? Osaan. Osaan oikeesti. Etkä osaa. Osaan, mut en uskalla vaikka. Et osaa! Hullu huutaa! Auttakaa! Hullu huutaa! Et on oikein meitä. Ootko tää sun auto? Ai oo. Moro. Sulla on hieno auto. Sulla on tommonen takatukka, mikä tulee korvista. Kato. No, mitäs kimlit? Just oli pahin paikka menossa. Nyt mennään vähän pelailemaan itse asiassa. Meillä on tämmönen pelijakso. Herätys! Missä me ollaan? Koshipoa! Chichupoa! Aa! Shoki! Oe! Oshi! Siin tota lukee sukoi. Suko! Mikä vittu suko? Mitä sä oot vieläkin siinä ruudessa, kun mä näen sut? Saa muuta tää YouTube-video, tää sulle käy hassusti. Nyt ollaan saavuttu mestoille, kotaletaan kuvaamaan ja kokeilemaan näitä pelejä. Siis oikeesti niinku nää pelit odotaan toiset vuosituhannet, mut ihan älyttömän syväkin näköisiä. Kuunaama. Yes. DJ Kusma, niin tuu haastaa mua! Jesse bro! Tsekatkaa tää! Ottaa duun, katsotaan nyt, pakko! Oh! Tää pelihalli, missä me ollaan, itse asiassa tää on käsittämättömän makea paikka. Täällä on erilaisia pelejä, täällä on vilkkuvia valoja, erilaisia kaikkia pelejä. Tässä pelissä niinku ilmeisesti hakataan naista, sit täällä on DJ-peliä, täällä löytyy vaikka mitä siistejä. Pelit takana ja pakko kyllä sanoa niinku, et en mä tiedä oikeesti, et milloin mä oon viimeksi ollut niinku noin pikkupoikana jossain paikassa. Siis mä olin ihan ihmeessä, niin mä niinku, hyvä kun mä pystyn edes keskittyä noihin meidän niinku oikeisiin kuvauksiin, koska mä niinku menin aivan sekaisin noista peleistä. Tuolla oli muutama semmonen peli, minkä mäkin tiesin entuudestaan niinku, kuten niinku Tetris tai joku, mikä se oli, Duck, en mä enää muista, mutta tavallaan mäkin tiesin muutaman pelin, mutta enemmän noin tavallaan niitä pelejä, mitä on pelattu Ysärillä, koska niinku, mä oon enemmän niitä miehiä, jotka on pelannut 2000-luvun niitä kaikki erilaisia pelejä, Pleikka ykkösellä muun muassa, mutta tommosia niinku noin vanhoja konsolipelejä, en oo niinku varmaan kyllä ikinä pelannut niinku kunnolla. Laiva oli jotain niitä ampumispelejä, kuten näette ne pyssyt, mutta mun mielestä nekin on vielä uudempia versioita. Pikkuhiljaa alkaa tulla vähän pimeäkin ulkona, päivä jatkuu seuraavasti ja taitaa tonne Stanin keskustan läpi studiolla mennään vaihtaa vähän vaatteita ja sitten lähdetäänkin seuraavan päivän aktiviteetin viattoa. Sen te näette kohta. Siitä tulee ihan överisiisti. Nyt ollaan saavuttu siis sinne paikkaan, missä soditaan. Tässä on meidän jengi. Ville, Matte, Jake. Mut mä oon niin sotafiiliksellä. Mulla on ihan semmonen fiilis, nyt lähdetään oikeesti itärajalle oikeesti niinku tappamaan. Matte, mitä fiiliksi? Vähän jännittää. Riittääks sul tuolla kentällä? Voi riittää. Tajuutsä mitkä odotukset meidän joukkueen? Me ollaan Villen kanssa aloittu kaikki isommat odotukset sulle. Sä oot se meidän maalintekijä tässä. Mä oon joskus käynyt softaa mun friendin kanssa takamettäs ja mua ammuttiin 7 kertaa päähän. Mä ollaan melkein itkeytä. Et katsotaan mitä tässä tulee, mut mulla on kovat odotukset. Mä oon aivan hapoilla. Tää sota, tää kuvauspäivä, tää on vihdoinkin tässä. Siis mä voin oikeesti sanoa, että mä muistan joskus, kun mä menin ekan kerran niinku Megazoneen, niin se oli siisti. Mut tää oli jotain niin käsittämätöntä, mitä mä en oo ikin oikeesti kokenut. Siis tää oli ihan siis niinku oikeesti. Tosta oli niin leikki se fiilis, kun oikeesti pääs oikeesti ampuu. Plus meitsi otti 5 erää, sanotaanko ehkä joku 6 osumaa. Suunnilleen ihan tarkkaan muista. Eiku anteeksi, siis mä annoin 6 osumaa johonkin 5 erää. Ja mä otin tyyliin vaan 1 osuman. Mut oikeesti ei toi sattunut niin paljon, mitä niinku ois luullut, koska toi lähtee älyttömän kovaa tosta pyssystä, mut niinku tänne, jos jonnekin pitäisi oikeesti niinku tulla friendien kanssa. Täällä kun pääsis ampua jotain DJ Kushmania tai Lindeä, niin se olisi kyllä hauskaa. Mut ei mitään, meitsi vaihtaa vaatteet, haalari, vieks. Ja sit meitsi lähtee itse asiassa Helsinki-Vantaan lentokenttä hotelliin, jossa mä nukinkin sitten nukunkin sitten seuraavan yön. Nyt meitsi on saapunut hotellille vihdoin ja viimein. Vihdoinkin pääsee vähän rauhoittua ja ottaa easy. Nyt mä otan pikku bastun, pikku suihkun, föönään hiukseni jollain ihanalla opia sampoolla tai kullan värisellä kimalteella, ihan sama. Ja käyn ehkä hakemassa vähän pikku chilipähkinä pussin. Käytin mut äsken vielä syömässä ja nyt mä oon valmis. Ja mulla on herätys huomen 5:00 itse asiassa aamulla. Kello on joku 10:30, mä pääsen vielä tonne iltasaunaan nopeasti. Ja huomen lähdetäänkin Rovaniemelle. Teemme tuu
tuntuu hyvältä. Nyt meitsin tukkaan böönätti ja köönätti ja böönätti ja väännätti ja käännetty. Meitsi alkaa olla pesult valmis. Sauna takana, jalat on nuudelia, pikkuhiljaa alkaa olla tukassakin semmonen föönin kultakimallus, ihana tunne. Mikä heimetin kultakimallus tunne? En oikein itsekään enää tiedä, mutta tosissaan mulla on huomenna herätys niinkin aikaisin kuin 5 aamulla, koska mulla lähtee huomenna lento. Siinä joskus 7 korvilla kohti Rovaniemeä, rolloon. Nyt alkaa pikkuhiljaa väsyttää, jalat on niin nuudelia, että pakko käydä nukkumaan. Uskallatko mennä katsomaan somea?